Kuinka tärkeä metsäala on juuri sinun alueellasi? Entä kuinka paljon työtä ja tuloja metsät tuovat kotiseudullesi? Metsät ovat Suomelle elintärkeitä, mutta niiden taloudellinen merkitys ei aina tule esiin, kun metsistä puhutaan ja päätetään. Tiedot metsien talouskäytön vaikutuksista ja vaikutuksista talouteen ovat olleet hajallaan ja sen takia hankalasti käytettävissä. Tapio ja Pellervon taloustutkimus PTT ovat julkaisseet uuden verkkopalvelun nimeltä Rahaa ja työtä metsistä. Se kokoaa metsätalouden ja teollisuuden keskeiset tunnusluvut yhteen paikkaan selkeästi ja visuaalisesti. Palvelu on avoin ja sitä voivat käyttää metsäalan ohella esimerkiksi toimittajat, opettajat, poliitikot, virkahenkilöt sekä myös laajasti kolmas sektori, paikallisesti, maakunnallisesti ja valtakunnallisesti. Tässä ajassa moni taho on kiinnostunut siitä, miten taloudellista toimintaa saadaan kasvatettua. Palvelun avulla voit helposti osoittaa ja kertoa, miten metsä vaikuttaa alueesi työllisyyteen, tuotantoon, palkkoihin ja verotuloihin. Palvelu auttaa varmistamaan, että metsäalan merkitys tulee huomioiduksi ja potentiaali hyödynnetyksi, kun tehdään päätöksiä. Voit ensin valita haluamasi alueen, eli koko maan, maakunnan tai seutukunnan. Sen jälkeen voit tarkastella, miten metsien käyttö näkyy vaikkapa tuotannon arvossa, työllisten määrässä ja maksetuissa palkoissa. Voit vertailla eri alueita keskenään ja ladata tietoja itsellesi. Palvelussa on lisäksi jo valmiita infografiikoita ja PowerPoint-esityksiä käyttöösi. Palvelu on rakennettu Metsämiesten säätiön aloitteesta ja rahoituksella. Löydät sen Metsämiesten säätiön sivuilta www.mmsaatio.fi sekä Tapion ja PTT:n sivuilta.